Mä olen Marjatta Nissinen, pukusuunnittelija. Teen tällä hetkellä tätä The Girl King-elokuvaa pukusuunnittelijana. Ja tämä oli vähän erikoinen tämän elokuvan ikään kuin tiimin kerääminen. Että mulle sanottiin, että kaikki henkilöt työllistetään Turusta. Ja sitten mä ajattelin, että no katsotaan. Ja oli tarkoitus myöskin, että kuulin filmikomissiosta, että olisi kiva, jos olisi koulut mukana tässä. Ja kerrottiin, että Turku on voimakkaasti satsaamassa tähän elokuvaan niin kuin työväen työllistämisessä. Mika Kaurismäen kanssa lähdimme miettimään sitä, että mikä on se, mitä Turun kaupunki voi tarjota tälle tuotannolle. Ja tietysti tämmöisessä epookkielokuvassa niin puvustus, sillä on valtavan suuri merkitys ja se myöskin työllistää erittäin paljon. Yhtäkkiä löytyy hirmu paljon kaikenlaisia tekijöitä ja sitten myöskin se, että ihmiset on ollut hyvin positiivisia näiden hankkeiden suhteen. Kaikki eri kaupat, kaikki on auttaneet mahdollisuuksien puitteissa, tekstiiliagentit, kaikki siinä, että me pystyttäisiin täältä hankkimaan mahdollisimman paljon materiaalia. Ja se on ollutkin ihan viisasta. Meillä on käytetty siis tämmöisiä nyplääjiä, virkkaajia. Sitten mulla on ollut ammattivärjäriä tässä, hatuntekijää ja tämmöisiä erikoistoimijoita on ollut myös mukana. Ja tämä oli kyllä niin mielenkiintoinen aihe, todella hieno käsikirjoitus, jossa kerrotaan pojaksi syntyneen tytön tarina ja siitä, että miten sitten hänelle käykään, kun hän ikään kuin huomaa olevansa nainen, vaikka hän on kasvatettu pojaksi ja valtiaaksi. Meillä on, tämä puvusto on koostunut sillä tavalla, että me on vuokrattu osa puvuista. Mutta tuommoinen, mitä me on valmistettu, niin se on varmaan semmoinen 200 pukua on varmaan valmistettu, mutta yhdessä puvussahan on paljon osia. On paitaa, on housua, takkia, viittaa, päällysvaatetta, hattua, kaikkea käsineitä, kaikkea tämmöistä. Me ollaan kovasti tehty töitä sen eteen, että Turusta tulee elokuvakaupunki. Ja tämä on nyt tuottanut hedelmää ja nyt meillä on aivan upea iso tuotanto The Girl King. Me tarjotaan kaupunkilaisille, meidän seudun asukkaille mahdollisuus osallistua tähän. Eli tässäkin tuotannossa mä veikkaisin, että noin 1200 avustajaa ainakin osallistuu näihin kuvauksiin. Mä olen valmistunut tätä elokuvaa monta vuotta, varmaan yli 10 vuotta jo. Ja matkan varrella nähnyt monta linnaa eri maissa, pääasiassa Ruotsissa ja Saksassa, jonkun verran Ranskassa. Ja sitten täällä Suomessa ja päädyin tänne Turun linnaan, koska tämä oli itse asiassa meidän tarinan kannalta paras vaihtoehto. Tämä on Kristiinan aikainen linna, tai tietysti vieläkin vanhempi, mutta tämä on myöskin restauroitu siihen asuun, mitä tämä siihen aikaan oli. Ja tietysti tämän lisäksi myöskin se, että Turun kaupunki on hyvin elokuvaystävällinen kaupunki ja elokuvakomissio on auttanut meitä varsin paljon tässä järjestelyissä. Ja sitten lisäksi myöskin se, että Turun tuomiokirkko myöskin sopii meille varsin hyvin. Ja tässä on niin monta positiivista tekijää, että päätettiin keskittää elokuvan kuvaukset lähes kokonaan tänne Turkuun. Puvuista voisi ajatella sillä tavalla, että elokuvapuku on, että sehän täytyy aina ajatella liittyvän johonkin paikkaan, ketä siinä ympärillä on, mitä ne muut puvut on, että sen puvun viesti itse asiassa saattaa tulla niin kuin paradoksina niistä viereisistä puvuista, että se paikka, aika, se repliikit, mitä ne puhuu, mihin kohti elokuvaa se sattuu se puku, niin sitten se historiallinen ikään kuin sen roolin menneisyys pitäisi näkyä niistä, mihin se on mahdollisesti menossa, mikä sen suhde on niihin kaikkiin muihin rooleihin, niin sen luominen on sellainen asia, jota ei pysty monta kertaa edes selittämään muille ihmisille.